Tästä tulee virpomisoksa mummolle. Tuossa on ukin oksa isille, äitille, naapurin sedälle, Kirsille. No, moi Pekka. Moi! Sinä ootkin jo aloittanut tuon askartelun näköjään. Joo, kyllä. Sinullahan täällä jo monta oksaa valmiina. Niin on, koska minun pitää tehdä monta oksaa, että saa mahdollisimman paljon suklaamunia. Mitä? Suklaamunia? Että se nyt pelkästään sen takia virvoit, että sinä saat suklaamunia. No, minkäs takia sitten? No, muistatko se, mitä me kerhossa puhuttiin? Mitä meille kerrottiin Jeesuksen elämästä? Sekin liittyy vähän tähän virpomiseen. No, kerro vähän. No, muistatko, kun kerrottiin, että Jeesus ratsasti sinne Jerusalemiin sitä pitkää tietä ylös Jerusalemiin. Ja hän ratsasti sillä pienellä aasinvarsalla. Ja sitten ne ihmiset oli siinä tien varrella häntä vastaanottamassa niin kuin kuningasta. Muistatko, mitä siinä sitten tapahtui? Muistan, ihmiset heiduttelivat palmun oksia. No kyllä. Ja sitten hyö samalla huusi, että Hosianna, auta, pelasta. Ja tiedätkös Pekka mitä? Mitä? Nämä meidän virpomisvitsat, niin nämä on vähän niin kuin niitä palmunoksia. Joo. Ja sieltä se tulee se meidän virpomisperinne. Samalla tavalla heilutellaan palmun oksia siellä, kun myö näitä virpomavitsoja täällä Suomessa. Mutta muistatko, kun isomummo sanoi näitä palmuiksi? Ai niin joo. Ja meitä nauratti, eihän nämä ole edes vihreitä. Totta. Mutta sieltä kun tulee se perinne, niin varmaan se isomummi just tarkoitti sitä, että nämä virpomisjutut kuuluu siihen Jeesuksen elämään. Niin. No mutta minkä takia niitä suklaamunia sitten annetaan? Kyllä sekin liittyy Jeesuksen elämään, usko pois. Ja miten mukaan? No, tiedätkö sieltä pääsiäismunasta tulee se yllätys? Mutta mikähän yllätys on siellä ihan oikean kananmunan sisällä? Tiedän. Kerro. Pikkuauto. No höpö, siellä mitä? Pikkuauto. Tiedät kyllä siis, kun minä sanoin, että oikein kananmunan sisällä. No tiedän. No, Tipu. Kyllä. Ja se on se kananmuna vähän niin kuin uuden elämän alku, kun sieltä syntyy se pieni tipu. No mutta miten ne siitä huolimatta liittyy pääsiäiseen? No, sinä varmaan muistat, mitä Jeesukselle tapahtui pääsiäisenä. Muistan. Jeesukselle tapahtui pahoja asioita. Niin, silloin pitkänä perjantaina, mutta silloin ihan pääsiäisenä. Silloin tapahtui iloisia juttuja. Niin, tyhjä hauta. Totta, se on vähän kuule sama juttu. Uuden elämän alku, se tyhjä hauta. Mutta minäpä tiedän myös yhden uuden elämän alun. No, kerro. No rairuoho. Joo, totta. Ensiksi on musta multa ja sitten sieltä kasvaa ihana vihreä nurmikko. Totta. Onkohan äiti muistanut ostaa multaa ja sitten niitä siemeniä? En minä tiedä, mutta aletaan askartelemaan jo näitä oksia vielä lisää. Joo. Hei, huomasit se, mitä mie toin mukana? Ihania kukkia. Eiks ookin? Mie oon ite tehnyt ne kaikki. Saanko minäkin yhden? Ota ihmeessä. Saat vaikka 2. Ne on ihania. Mie voin neuvoa, miten ne tehdään. Joo. Sinun näyttääkin olevat tuossa
silkkipaperia ja teippiä ja kaikkea aika paljon. On. Kyllä me noista monta kukkaa tehdään. Mut hei, pitäisikö meidän harjoitella se virpomisloru? Muistatko miten se menee? No, en. No niin. Mie voisin sanoa ekaaksi, niin sano perässä, niin sit me ehkä ne vielä muistetaankin. Joo. No niin, ootko valmis? Olen. Virvon varvon, vitsa on uus. Virvon varvon vitsa on uus. Kaunis niin kuin kukkiva kuus. Kaunis niin kuin kukkiva kuus. Elämän onnea toivotan siulle. Elämän onnea toivotan siulle. Siitä mie pyydän palkan miulle. Siitä mie pyydän palkan miulle. Hyvä, osattiin. Osattiin. Toivottavasti muistetaan sitten palmusunnuntaina. Toivottavasti. Mut nyt käydään tekee. Minun pitää tehdä mummille ja papalle ja sitten ainakin kummille. Tämä jäi vielä kesken. Tämä oli mummille. Okei. Joo. Mut hei, toivotetaanko vielä kaikille hyvää pääsiäistä? Toivotetaan. Mie sanoi 2, 1, 2, 3. Hyvää pääsiäistä!